Mun juna kulkee vaan, kulkee, on sillä suunta tuonne pohjoiseen. Rohkana kesissä tällainen kiintiöjuoma. Ne pitää olla kaataa sitä lasiin ja ei sitä laittaa lasiin. Koska minä en juo tulosta, koska kun mä olen ihan iso. Ei makuuna on paljon päivyjä. Panilla kofi kiinni. Sitten tahtia kiinni juomaan ja oli vähän sellainen auton jälkimaku, että päällä onko se päällä vai jotain muuta mansikkaa, että vähän mansikkaa, mutta kyllä se on ihan hyvä, että antaisin 5 pistettä 5, että on ihan hyvä ok juoma, että 5 5. Maistetaan vielä. Oikein ihan hyvä, että tässä suosittelen sitten kaikille siinä kotisohville, että on niin hyvä. Seuraavaksi testataan sitten saa pitkään syntymästä eri videosta ja 1 kilon kunniaksi me syödään näitä chilipaprikoita, jotka on tosi tulisia. Ne on habaneroja ja meidän on maitoa, että mä voin juoda maitoa sen jälkeen, kun mä syön siitä. Tässä meidän jääkaappi näyttää. Kiitos kun katsoitte videoa.